tuli huomenta tai päivää tai mitä se onkaan, perustetaan uusi kasvatuspurkki. Eli eilen mä olen tehnyt nyt jo semmoiset pohjavalmistelut, eli että mä olen kiehuvalla vedellä desinfioinut tämän purkin ja sitten olen teipannut nuo reijät tuosta umpeen. Ja nyt meidän pitäisi seuraavaksi niin laittaa sinne se ymppi sisälle. Eli että joko tämmönen kasvatettu ymppi tai sitten esimerkiksi tämmönen vanha sienenkanta. Tänhän voi siis pilkkoa vaikka mitenkä pieneksi murusiksi ja heittää tonne, niin kyllä se siitä lähtee kasvamaan. Tai sitten esimerkiksi tämmönen pahvisikari, jonka ymppäämisen mä niin opettelin niin viime kesänä. Ja näitä voi kysellä multa, jos jollakulla kiinnostaa niin kahvinpurusta kaiken ilo irtiottaminen. Mutta mennään asiaan. Mä meinasin tänään tämän nyt istuttaa tuohon purkkiin ja syy on siihen yksinkertaisesti semmonen, että vaikka tää niin näyttää tämmöiseltä mielenkiintoiselta tää ymppi, niin tässä on siis tosiaan aaltopahviin olen ympännyt sitä oosterivinokkaan rihmastoa ja tämmönen kestää kuulemma jääkaapissa niin 10 viikkoa. Ja ainakin minun silmä sanoi, että tämä on ihan loistavassa kunnossa, että täällä on tämmöistä niin valkoista rihmaa vähän kasvanut joka puolellakin, mutta tämä on ympätty heinäkuun puolessa välissä, eli tämä alkaa tulla hiljalleen tiensä päähän. Ja tällä kyseisellä niin sikarilähdöllä niin loppuu ruoka tästä niin minigrip-pussista, eli että se kuolee seuraavaksi pois, jos sitä ei mihinkään käytä. Tässä mulla on tämmönen pieni siemenpurkki, jossa on laitettu tommonen murulähtö tänne purkkiin. Ja tää on hyvin yksinkertaista hommaa, eli että muru sinne ja kahvinpurut perään ja sitten kansi päälle odotetaan, että sinne alkaa kasvaa sitä valkoista karvaa. Tässä on niin samalla touhutessa tietysti ihan, oi miten hyvän näköinen tää on. Mukava niin höpistä tästä oosterivinokkaasta noin niin yleensäkin. Siis oosterivinokassa on Suomessa luonnonvarainen sieni, eli tämä voi tulla jossakin koivumettässä vastaan, kasvaa jossakin lahossa puussa tai jossain semmosessa. Ja esimerkiksi tämmöisestä pahvisikarista niin kasvattajat, niin jotkut sanoo, että pystyy tekemään 3-5 kiloa sieniä. No, mä en tiedä mihin se oikein niin perustuu, koska tämähän on vähän niin ikuinen juttu, että jos sitä jaksaa vaan tuosta rihmastosta niin huolta pitää ja antaa sen kasvaa, tai ei päästä sitä homehtumaan tai kuolemaan, niin tämähän on, tiedätkö, tämä vaan jatkaa ja jatkaa niin kauan kuin sillä on ruokaa. Mutta tällä lailla mä teen tästä tämmöisiä pienempiä palasia. Huomaatte varmasti, että en kosketa käsilläni tähän ollenkaan, vaan että todella annan sen mennä sinne purkkiin niin, että kosketan kaikella mahdollisella muulla. Ja silppua sen tolla lailla pienemmäksi tonne kasvatuspurkin pohjalle. Ja sitten seuraavaksi ne aamukahvin purut sinne joukkoon ja sitten meillä onkin tämän näköinen systeemi. Huomisaamuna laitetaan sinne vähän lisää aamukahvia niin, että nämä kaikki käytännössä niin pohja peittyy. Ja ruvetaan sitten seuraamaan tämän uuden purkin elämää.